ale tady dvě žijavají. Tällä tiellä on se musta raita. Joo. Mutta nämä on kuusitiaisia. Ei niillä sitä raitaa ole kunnossa. Jos on musta pää, niin sit se on kuusitiainen. Se on musta. Sinistä päällä ei. Eikä myöskään töyhtyä. Sillä teki kuusitiaisen ne parhaiten kohdalla. Pois siitä. Pois. Pois siitä. Pois pois. Pois. Ei tule. Pois. Noniin, pois.
Pois. Ei mennyt.